Jaha, maanantai aamu, terve puu. Tää lähtee vielä. Nyt täytyy olla ihan kohta tuon Visvan satamista on. Sitten käyn tuohon nuo osat tuohon kouraan. Nyt lingotan nuo niin tätä. Tää ei oo pakkasta, ei oo kuin yksi aste. Leppeät tuulet. Tittutitutiu. Tittututiutiu. Tittututiu. Muonantakin onhan tässä sonttu. Pitää traktorin panna käyntiin ensin. Lupi tästä eistä noja. Ja lämpimän kalattina se on semmoinen lämmin kelinen. Pitäis olla. Olehan. Onnea on. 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 Eilähän tuota oli aika paljon, mutta tänne niin paljon on. Mutta tässä on nuo tiet sinne. Vähäsen vetää se on niitä. Hirvi tuolla että. Tuossa on hirvi on. Hirvi on. Tänne päinkö se tullu? Tullu on vasta. Minä katso kuka sieltä on tulossa, mutta se on hirvi on. Helvet. Hirvi on tullut lingotulle tielle, että onpa mukava kun on lingottu tien. Käppäile tässä. Onkohan porukalla, onkohan paljon porukkoa mukaan. Hirvi setää. No, mennäpäs pikkuhiljaa tuonne. Heiluu saatana, että tässä taitaa useampi hirvi olla tuossa. Yksi on aina. Ja se nyt se mennä tuo pumpareen taa. Katotaanpa. Ennen kautta hyppää tuonne mehtäkin. Pyörittellään tässä tien, kun se on niin hankala, alkaa liikkuva olla. Mä se tekee nyt leuvon ja sitten kovaan kuoren mukaan. Veren on siellä yksi hirvi, on tänne päin se tullut. Tänne päin se tullut. Hirvi on, tees on muu. Sillä on muu, nyt se hyppäs meh. Joo. Nyt se hyppäs meh. Devos on muus. Muussia. Siellä oli muus. Hirvi muussia. Nyt minä en mene pian. Niinpäs oli. Devos on muus. Siellä oli muussia eli hirvi.
kuin muu. Tämä vos on muu, siellä on muus, eli siellä on hirvi. On siellä hirvillekin nyt, niin tuota... Kyllä ne noituu hirvetkin, kun aina tullaan tuota visvo. Visvan kanssa. Hai täällä, ajatus. Tuota samaa mieltä on minä. Tuossa on muussia, siellä on hirvi. Näkyyköhän tuosta, kun tullaan siihen kohdalla. Hirvi kahdelta onpa lengottu tie hyvää käppäillä tässä. Tässä pyörittelet sen tässä tien ympärillä. Tämä vos on muu, siellä on muussia. Tämä vos on muu. Varmasti niin kun, jos joku ulkomailla kahtoo aika eksoottista, niin tuota meininkiä kuin muussia, teivossa muu. No tässä se käppäin, tuossa on jäljet, se jonnekin tuonne lähti sitten näin. Tässä se käppäin. Tuonne on mennä, vaanko se tullut tuolta? Ei se tuonne on mennä. On siellä kuolaminen hirvellä. Hirveetä, on hirveetä. Se ei voisi olla teröpol. Muus voisi olla teröpol muus. Muus have teröpol times in the winter. In the winter. Teröpol times. Moose have a terrible time in the winter. Winter terrible, winter nightmare on moose. Winter nightmare. Enpä ole aikaisemmin kyllä nähnyt tuota moosea tuota. Sieltä se on, siellä se on tuolla taimikossa on kuullut. Tuolta on tänne tuun. Ja sillä on terrible muu siihen. Joo. Ja tässä kuleksii nyt tässä taimikon. Ei hyvin etässä, että kuka hullu tuolla nyt kolokkoon paskassa. Siellä on terrible muu. Tulla on toinen elukka tuolla murukissa. Muru on kasassa kahtelemaan. Onko hiiluvaikia? Muru kahtella, onko siellä, että olet joku hiiluvainen, minä ottaisin sen hiilulaitin kiinni, että olet joku hiiluvainen. There is the cat. Few minutes ago there was a moose, now it's the cat. Where is the cat? There is my cat. Muru cat. Hunting Moses. Heilulaitin ja murulahtena kahtamatta, että kun heilulainen, niin minä kahtelekin ottaisin aamupalat heilulaitella, että tuppasen laskemaan heilulaitin. Katsotaan, onko permanentti liima pitää. Puhdin, ei ole kyllä koi paha. Kirjellä vaan. Eihän nyt
No, hän on turvon. Pikkusen on löysty. Ja sen verran se hieroo tuota pultti. Se varmaan pultti vennyy vähän. Kyllä sitä pikkusen. Olokka. No, joo, otpa se on. Tämä on Klingon soldieri. Olihan tuota, että et onneksi hirsmeki. Pitää lähteä ne osat tuohon ponsuseen käymään ja väkästellä se sitten, jos saisin paikoilleen tuossa illatsuppumaan päivämmällä. Nyt pitää tuota jalaksia vähän lyhentämään, että lingus. Jääpi vähän lunta. Sentillä lyhentäisi, en tiedä, onko ne miten varro. Vähän kuluna tietysti niissä. Kuluna niissä ei jääpi tuota. Joo.